No niin, nyt mä luen tämmöistä Samuli Parosen testamenttia. Tämä on koottuja tämmöisiä Täältä vähän luen. Tulonsaajien lukumäärän lisääntyminen on runsaita ryhmässä, jossa tulot kasvavat hitaimmin. Siis köyhät lisääntyvät runsaimmin. Kaikenlainen suhdanne ja kausivaihtelu ja elämän epävakaisuus ja turvattomuus lisääntyvät runsaimmin. Ne rakentavat ihmisten olinpaikat teiksi, virastoiksi, liiketaloiksi. Ne autioittavat pientilat ja pikkuliikkeet, yrityksen. Eloton massa vyöryy kaiken yli ihmisoikeuksia tuntematta. Teknologia automatisoi osallistumisen, provosoi poliittisia, kriminologisia, psyykkisiä ja muita ilmiöitä. Ihmiset kuolevat. Päämäärät eivät ole enää ihmisten päämääriä. Oikea oppi surmaa ihmisen, jos saavuttaa tavoitteensa. Ne korostavat ehtimiseen lapsi-äitisuhteen tärkeyttä henkäisemättäkään lapsi-äiti-yhteiskuntasuhteesta. On todettu, ettei ihmisen kehitykselle ja raakuuteen löydy rajoja. Ei ole näyttöä kyllästymisestä, jos annoksia aina vain kovennetaan. Ei jäädä paikoilleen, se on ehto. On täysin petollista kauppamainontaa uskotolle, että sodan hirveyksiä kuvailemalla saadaan ihmiset sodan vastaisiksi. Vaikutus lienee päinvastainen. Ihmiset eivät tunnu uskovan siihen tulevaisuuteen, johon kehitys on suunnattu. On monenlaista kapinointia. Tilanne on se, että tavarauskosta, tavaran ikeestä vapautuva ihminen kääntyy täydelliseen epäuskoon ja rientää pelastamaan toisia ihmisiä milloin mistäkin ja millekin. Eivätkä he silloin paljon piittaa, kuinka monta siinä teloitetaan. Onkohan tyhjyydellä tarpeita? Chaplin jo näki, miten ihminen on koneen rattaessa, vain sattumalta hän siltä säilyy hengissä. Ihminen on joutunut olemassaolossaan välimaastoon, elollisen ja elottoman väliin, houkuttunut siinä arvostamaan enempi elotonta kuin elollista, luovuttamat ruumiinsa olemassaolonsa tuhoajille. Saatuaan ihmisen toimesta muodon, ryhtyy eloton vapaustaisteluun, vapauttamaan muodosta, joka ei ole oma, vaan pakollinen. Se ryhtyy käyttämään pakollista muotoaan pakottajansa vastaan. Pyrkimään jälleen vapaaksi, ensin herraksi, ottaa ihmiset välineikseen, orjuuttaa niiden kädet ja ajatukset, ajattelee aivoilla ja tekee käsillä, mitä ihminen ei ajattele tahi tee. Ajatukset ajattelevat ja kädet tekevät ihmisten tuhoa, elottoman vapautta pakollisesta muodostaan. Ehkä ainoat, jotka taistelevat ihmisen eli elämän puolesta, ovat solut. Ne koettavat saada ihmisen vapautumaan elottomien orjuudesta. Solut taistelevat olemassaolonsa puolesta itsetuhoa vastaan. Mutta Jumalan kuvat ovat käpertyneet kuolin humalaansa. Tutkituttavat kehonsa ja leikkauttavat kapinan nousseet solunsa pois. Joku on sanonut yhteiskuntien loittonevan koko ajan ihmismieltä luovasta kielestä teknisiin erikoisuuksiin, spesialiteetteihin, jotka nujertavat sen, mikä toimii joillakin toisilla tasoilla, joillakin inhimillisillä alueilla. Ihmisiltä ollaan kieltämässä ihmiskieli, ehkä se vielä jollain tapaa kriminalisoidaan, ainakin katkaistaan ihmiskielen yhteydet valtaan niin, että valta menettää ihmishahmon ja teot, että maailma on sitten täynnä tekoja, joita kukaan ei ole tehnyt. Mitä täydellisempiä ne ovat, sitä vajaammaksi ne itsensä tuntevat. Kohtuuttomuutta ei kukaan halua ja kuitenkaan ei kukaan tyydy kohtuuteen. Paras ei ole sama kuin tarpeellisin, eikä tarpeellisin tänään sama kuin eilen. Biologiassa jatkuvan kasvun järjestelmää, jossa solut kasvavat kohtuuttomasti kokonaisuuteen nähden, sanotaan syöväksi. Ennen pitkään se tappaa yhteisön, jossa kasvaa. Kaikki, mikä oli perustettu ihmistä varten, romutetaan kasvottoman keinottelun tieltä. Rikkaat rikoistuvat, mutta vähenevät, joka on sekin aina lisänä heidän rikkaudessaan. Köyhät köyhtyvät ja enenevät ja ryhmittyvät keskinäisiin taisteluryhmiin. Orjuus syvenee. Kun köyhät lakkaavat lisääntymästä syntyvyyden kautta, tehdään yhä useammista pikkuvarakkaista köyhiä.
Vanhoilla pysyvä rikkaus piilottaa kasvunsa kuin Jumala ikään ruumiittomuuteen ja on silti läsnä joka paikassa kaikki valtiana. Palvelut kehittyvät yhä täydellisimmiksi ja vajaammiksi, täydellisiksi ja olemattomiksi samaan aikaan, luokkauttavat jyrkästi siten. Koko maailma on kokemassa tämän. Ihminen on yhä pienempi tekijä. Mekanismit eivät ymmärrä häntä. Niiden toiminta perustuu yhä suuremmassa määrin automatiikalle ja kasvottomalle keinottelulle, elottomille valtakasautumille. Outo tilanne herättää ihmisissä kielteisiä tunteita. Epävarmuutta, kuinka menetellä, todellisuuden torjuntaa, pakoa pelastukseen sokeana. Voimattomuudessaan kiusaantuneet ihmiset hakevat yhä voimakkaampia ja raaempia viihteitä, joiden lajit lisääntyvät kuin saasten maastossa. Myös urheilu on yhä enempi epäterveellistä viihdettä, show- ja muotinäytös, luokkakantainen kulutustilaisuus ja köyhät maksavat kurjistumisellaan kaiken itse kukin. Rikas ei ole enää niinkään ihminen, vaan käsite. Minusta tuntuu, että ilman Ruotsia ja Neuvostoliittoa tämä maa eläisi viimeisiään. Usko täällä olemiseen on lamaannuttamassa, autioittamassa maata. Elintarpeita on tuotava yhä enempi ulkoa. Se kehitys on useimmissa maissa, taantumuksellisesti hallituissa alikehittyneissä maissa. Mutta silti kaikenmoiset hallintomenot kasvavat koko ajan. Ihmiset rupeavat odottamaan maailmanloppua, joka ratkaisisi heidän asiansa. Toiset rupeavat syyttämään itseänsä, rankaisemaan itseänsä, etsimään kärsimystä, ahdistusta, syyllisyystä ilman reaalista perustaa. He löytävät kaltaisiaan ja lyöttäytyvät yksin ja löytävät lopulta jonkunlaisen pyhityksen kieroutuneisuudelleen. Museointi on tietenkin tarpeellista, kunhan siinä ei käy niin, että välitön luovuus tapetaan ja aletaan elää museoissa. Myöhempien aikojen totuudet ovat aina erilaisia. Kullakin tapahtumajaksolla on oma totuus suhteensa kuhunkin aikaan, joka tulee myöhemmin. Asialla lienee monta totuutta. Kilpailujen paineessa joutuvat ihmiset yhä vihamielisimpiin ja vieraannuttavampiin keskinäisyyssuhteisiin. Ei ehkä enää voikaan vastata, kun heiltä kysytään. Ihmisestä tulee negaatioita toistensa suhteen. Heillä on yhä vähempi varaa olla ihmisiä toisilleen. Aika, tila, jossa liikutaan, antautuu vihalle, ja siinä luonnollinen ystävällisyys näyttää naurettavalta typeryydeltä, moukkamaiselta idiotismilta tai suorastaan pelottavalta, hullulta, painosta herättävältä, ties miltä, ja epäarvokasta se kuitenkin on. Luonnollisimmalta lasten leikiltä näyttää tappaminen, ja halutuin joululahjalle on muovinen konepistooli, jolla voi tappaa kaikki kaverit niin pitkälle kuin näkyy. Eliöiden kaikki ominaisuudet perustuvat molekyylien säilyttämään perusmekanismiin. Modernille teorialle evoluutio ei ole mikään millään tavoin olioiden ominaisuus, koska sen juuret ovat säilytysmekanismin epätarkkuuksissa. Ja juuri tämä mekanismi on eliöiden ainoa etuoikeus. Sama häiriöiden lähde, joka elottomassa ei jäljentyvässä järjestelmässä hävittäisi vähitellen kaiken rakenteen, on biosfäärin evoluution alkusyy ja antaa selityksen sen täydelliselle luovalle vapaudelle. Tämä tekee mahdolliseksi DNAn jäljeltävä rakenne, sattuman säiliö, jonne eivät ulkomaailman melut ja musiikin äänet kuulu. Suomessa on aina enempi vastustajia kuin puoltajia, ainakin siinä vaiheessa, kun pitäisi siirtyä sanoista tekoihin tai tekemättömyyteen. Emme nähtävästi kykene muuttamaan yhteiskuntaamme ihmisystävällisemmäksi, ainakaan eduskunnan kautta. Sen valtahan on pääoman valtaan nähden yhä enempi vain propagandistinen näennäinen. Taloudelliset välttämättömyydet ja niihin liittyvät yhdentymiset oivalletaan nopeammin kuin maailmanlaajuiset poliittiset realiteetit. Taloustieteilijät kulkevat valtiotieteilijöiden, teollisuusmiehet poliitikkojen edellä. On otettava huomioon kehittyvä kapina järjestelmää vastaan. Näiden järjestelmien vaikutus ei vielä ole näkyvissä. Kamppailua kuitenkin tullaan käymään vuosikymmeniä, mutta taistelun tulos on selvä. On keksitty keskiarvo ihminen, se on tuottavin ihmistyyppi. Se ei siis ole vanhus, eikä ihan nuori, eikä lapsi, eikä invalidi, ei mitenkään sairas. Se on tasa-arvoisuuden malli, ne muut eivät ole. Se on se, jolle suunnitellaan. Sen tavoitteena ei ole tasa-arvon laajentaminen, vaan eriarvoisuuden muuttaminen. Toiset rohkenevat odottaa parempia aikoja, mutta on yhä lisää myös maailmanlopun tekijöitä. Ei se suoraan sodan menestyksestä ole kiinni. Jumala niillä on sellainen, että uhkaa aina ihmiskuntaa tuholla, koska se niskuroi. Erimielisyydet voivat johtaa mahdollisuuksien moninuistumiseen, ja siinä puoluepolitiikka voisi olla hyvä työväline, ei lyömäase.
Suomalaisen oikeiston käsitys kansakunnan sivistyksestä, siitä mitä sen pitää olla, näkyy kiivana hyökkäyksenä, jota se harjoittaa vähäisintäkin tiedon demokratisointia vastaan. Vain suuret järvet voidaan pelastaa saasteelta, hydrologian mukaan. Kuinka suuri on suuri järvi? Aurinko tulevaisuuden energialähde. Onko se tähän asti ollut menneisyyden energialähde? Jos lähdetään tekemään herätyskelloa ovikellon piirustusten mukaan, siitä tulee ovikello. Vaaleissa käydään. Sen jälkeen tapahtuu, mitä tapahtuu, eikä se ole äänestäjän syy. Hän on velvollisuutensa tehnyt. Hän ottaa puhtaalla tunnolla vastaan sen, mitä tapahtuu. Kilpailu pakottaa ihmiset yksinäisyyteen, jota tahallisen harhauttavasti yritetään kutsua individualismiksi, yksilön vapaudeksi, ja tuhoisaan itsekeskeisyyteen, vihamielisyyteen muita kohtaan. On poljettava muita pysyäkseen itse pinnalla, pystyssä. Se kasvattaa luonteestaan petoa. Pedoista raaimmat säilyvät muiden tuhouduttua. Pankkiirit ja teollisuuspamput eivät hyväksy oikeaksi tiedemiesten ennustamaan länsimaisen teollisen sivistyksen loppua, koska juuri heistä tuhoisa navigointi johtuu. Mutta jonkun sivistysmuodon loppuessa ja toisen alkaessa maksavat köyhimmät, eivät syylliset hinnan hengellään. Rikkaiden ylellisyystottumusten tyydyttäminen on aina merkinnyt suurenemaa kurjuutta. Teollisuus suosii yhä voimakkaimmin konemaiseen toistoelämään tyytyviä ja pyrkii syrjimään ihmisiä, jotka tahtovat omakohtaisia kokemuksia elämältään. Teollisuus arvostaa ihmiset kuten mitkä tahansa kojeet tuottavuuden, kestävyyden ja siis luotettavuuden mukaan. Bisneskulttuurin mukaista on tuottaa ei täysipainoisia ravintoaineita, vaan kehittää myös erityinen puutospilleriteollisuus, täydentävien aineiden teollisuus, liiketoiminnan alue, jossa häärii toinen toistaan ovelampia saalistajia selityksineen. Kilpailuilla ei ole omaa tuntoa. Myös säilöntä- ja pakkausaineet aiheuttavat aina pahemman, vaikkakin melko tutkimattoman tekijän. Valtaa saatuaan muuttavat jättiyhtymät maailmaa mielensä mukaan. Hallitukset kuuluvat niiden palveluskuntaan, vaikka kansa maksaakin palkat. Omistajien todelliset viholliset eivät enää ole omistamattomat luokat, vaan suuromistajat. Ne vain ottavat omaisuuden ehdollaan laillisesti. Lakijärjestyskään eivät enää palvele omistajaa, vaan suuromistajaa. Omistajien ja suuromistajien edut ovat suuremmassa ristiriidassa keskenään kuin suuromistajan ja työväestön. Vaikka omistajat suhtautuvat työväkeen kuin sovittamattomiin vastustajinsa ja suuromistajien samaan eturyhmään kuuluvina. Onko kapitalistinen edistys vain sitä, ettei taantumis joudu väistymään sen edestä? On yhä useammin kysymys siitä, ettei tarvita ihmistyötä. Yhä useammat ammatit kuolevat yhä nopeampaa vauhtia. Ennakkoluuloinen suvaitsemattomuus, menneisyys, kritiikki ja tulevaisuus. Taantumus on useimmiten juuri se, mitä se sanoo vastustavansa. Paikoillaan pysyminen on taantumista. Ne käyttävät täällä historiaa tulevaisuuden vastustamiseen. Taantumus on rappiotila, mitä itseään toistavampaa ja turhuudella kuormitetumpaa, sitä täydellisempää. Sellaisella se uskoo ihmisen olemisen tulevan täytetyksi ja käskee. Älä missään tapauksessa tunnusta tosiasioita. Se olisi häpeällistä antautumista, voiman ja kunnian hylkäämistä. Todista kunniallisuutesi tekemällä häpeämättömiä, muista piittaamattomia töitä. Osta ja kuluta. Kuluta ihminen pois itsestäsi niin, että olet vapaampi täyttämään käskyt. Olet tyytymätön siihen, että et omista tavaroita, joita ilman hyvin voit olla, mutta et voi todistaa mulle niiden avulla, kuinka hyvin voit. Mitä enempi ruoka-aineita käsitellään, sitä moninaisemman prosessin läpi ne kuljetetaan ennen suuhun panemista, ja sitä kalliimpia ja köyhimpiä ravinteiltaan niistä tulee. Kun tavara on muuttunut kyllin suuressa määrin vallaksi, eli kilpailijat kaatuneet, hinta nousee ja laatu laskee, ja palvelu lakkaa, kauppakin on enää vartioitu varasto. Ehkä sijaan tulevat vielä mahtavammat yhtyvät, ylikansalliset, useiden valtioiden muodostavat yhteiset riistoyhtymät. Suurempi syrjäyttää aina pienemmän. Suuryhtyvät käskevät hallituksia, hallitus, joka ei tottele, vaihdetaan. Mikä tahansa muuttuu keskittymällä yhä suuremmassa määrin vallaksi. Ruokakaan ei silloin ole enää ruokaa eikä vesijuomaa, vaan valtaa. Joka silputaan ja mätetään pikkupurkkeihin, ei ole enää kalaa, vaan maustettua massaa, josta kala on prosessin aikana valunut pois ehkä likää viemäriin. Joka puhuu keskitytyn markkinavallan myytistä ja todistelee siten, ettei ole mitään aihetta vastustaa yritysvallan keskittymistä.
Tutkijat antavat auliisti lausuntoja maksusta. Kaikenlaiset tutkimukset tuntuvat olevan yhä epäluotettavampia, koska ne toimeenpannaan yhä keskittyneemmän etupiirin toimesta ilmeisessä hämäämistarkoituksessa. Suomi on älykehittynyt maa, jossa teollisuuden ei tarvitse ottaa vastaan mitään ehtoja ihmisiltä, vaan ihmisten on otettava niiltä esimerkiksi työpaikkaansa. On lähdettävä työn perään ja pestauduttava samalla asuntopolon kautta loppujääkseen pankkien torppareiksi. Vapaa-aika luo ongelmia, suluisti Yhdysvalloissa. Hyvinvoinnin kasvu edellyttää, että siedetään kasvava pahoinvointi. Yhteiskunta potee. Ihmisiä on unnutettava pois pelostaan yhä voimakkaammin annoksin, ettei tarvitsisi puuttua todellisiin pelon syihin. Turha tavara tehdään tarpeelliseksi. Täällä yritetään vapauttaa kolkkoon ihmisettömän robottimaisen konemaisemaan. Koneet eivät stressaa, eivät purnaa, eivät turhaudu, eivät tunne turvattomuutta asuntopulaa. Ne ovat loistovälineitä. Se, että ihminen kuolee mahahaavaan, tulppaan tai syöpään, ei ole totta kuin virallisesti. Niin kauan kuin hallitsevat oikeuden sijasta jakavat hallituille armopaloja, kuljetaan kohti maailmanvallan kumousta, joka ei sitten kuitenkaan takaa kuin sen, että armeliaisuuden ajat ovat lopullisesti ohi. Maailma jakaantuu yhä selvemmin hallitsevaan rosvoluokkaan ja hallittuihin, joihin kuuluu suurenevia ryhmiä. Heihin ei suhtauduta mitenkään ihmisinä, vaan rikkauden saannin välikappaleina. Meneekin lait ovat tehokas sensuuri vapaan markkinatalouden maissa. Pienomistajien maita jaetaan parhaillaan kautta maan laillisesti suurituloisille, jotka eivät itse ole ikinä maata viljelleet eivätkä tule sitä vastenkaan tekemään. Puhutaan vallankasvusta, nollakasvusta. Tuntuu kuin olisi tarkoitus vain jäädyttää sosiaaliset epäkohdat. Tai kenties vielä enentää niitä sen varjolla, että ollaan pakotettuja hillitsemään kasvoja. Joka tapauksessa epäillään myös nollakasvun aiheuttavan sosiaalisessa alapäässä suurta tyytymättömyyttä. Kilpailun lait otetaan kuin Jumalan tähtönä, ihmisymmärrystä ylempinä. Hyvinvointi-ihmiset näyttävät onnellisen piittaamattomalta. Tuho heidän tietääkseen kohtaavasta seuraavaa sukupolvea. Suomalaisen yhteiskunnan ongelmana on löytää sovelias keskitie sopeutumisessa kohti kriisiä kulkevan maailman järjestelmään ja toisaalta sopeutumisessa välttämättömään. Kysymys on olemassaolosta. Taloudelliset yhdentymiset uhkaavat pikkumaiden kansallisia kulttuuria. Pahimmillaan ne pyritään säilyttämään museoituina. Yhteiskuntatieteilijät toimivat suurvaltojen agentteina, kieltäytyen ymmärtämästä sellaista, mikä vie tästä oheen. Suomi on kumminkin aina myöhässä. Täällä ei rakenneta elintasoa, sitä siirretään alhaalta ylös. Yhä useammat jäävät ilman minkäänlaista tasoa. Ihmisten etu verrattuna suuryhtymien etuihin näyttää olevan niin vähäpätöinen seikka, ettei heillä ole mitään mahdollisuuksia. Ollaan kai tulossa valtiojohtoiseen sekamuotoon ja sitten sosialismiin. Mutta ei se näytä olevan kuin joku tietynlainen peli, kovin pitkälle. Esimerkit eivät aina houkuttele. Taloudelliset kasvumallit ovat toisenlaisten kehityslakien alaiset kuin biologiset. Eikä mikään kirjoitettu muuta perimmäisiä totuuksia näissäkään asioissa. Tehokkuuskilpailu kaataa ennennäkemättömissä määrin kilpailijoita. Oikeita talousjärjestelmää ei näytä olevan olemassa, mutta uusia on muotoutumassa. Ehkä siitä tulee jonkunlainen nollakasvujärjestelmä, joka käyttää aineet uudestaan jätteet valvottu systeemi. Ainakin siitä kilpailu on alistettu ekologisen vastuuseen tuleviin sukupolviinkin nähden. Turpeista ruokaa, valkuaisrehua. Puutarhuri kastelee näppiä paineen 200 000 kurkkuaan. Amerikkalainen liikemies hoitaa bordelliketjuja yli Euroopan ja arvelee osakkeita piakkoin noteerattavan pörssissä. Sanotaan palvelujen paranevan, yhä useampien siirtyvän palveluelinkeinoihin. Toki on palvelut paranevat varakkaimmille ja sen joutuvat maksamaan maaseudun ja kaupunkien varattomat, joilta palvelut vähenevät koko ajan ja loppunevat pian kokonaan. Kansainvälinen yritystoiminta ei näytä häviävän missään maapallolla. Päinvastoin se laajenee ja syvenee ylijäänen nopeuden hallitsemassa kommunikaatiokuljetusjärjestelmässä ja teknologiassa, jota kansalliset rajat eivät häiritse. Kone on ihmisen apuri eikä ihminen koneen. Kone voi olla myös järjestelmän yhteiskuntamuoto, oppi, uskonto, ideologia. Niillä on ennusteet, futurologia, entä ohjaimet? Minkälainen valta niitä käyttää, minkälainen pitäisi? Ennusteiden tarkoituksen mukaistaminen, millaista se on? Teknologit ja futurologitkin pyrkivät todistelemaan tieteellisesti. Elämä ei ole ammatti, pikemminkin sitten harraste.
kasvukäyrät ovat kiihtyviä, eivät suoraviivaisia. Joo. Ja sitten minä nyt lopetan tämän tästä tällä erää tähän. Tämä on ihan hyvä kirja. Sinänsä niin kuin ihan sattumalta tämän vaan itselleni sain. Voin sitten jatkaa vaikka toisella kertaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin tällä erää.